terveiset täältä Boosterin kyydistä. Vai sanoisinko suorastaan, että tutkimusalus Boosterin kyydistä. Ai, mikä tutkimusalus? No, ne ketkä joskus lapsena on ollut veneen kyydissä, missä on ollut kaikuluo tai niinkin huikea keksintö, niin itse ainakin muistan, että tuli aina kysytty esimerkiksi omalta isältä, että isi hei, että kuin syvä nyt on ja kuin syvä nyt on ja onko nyt syvempää kuin äsken ja näin. Mä ajattelin, että nyt kun mulla on mahdollisuus, niin mä lähden nyt Boosterin kanssa etsiä Saaristomeren syvintä kohtaa. Tervetuloa mukaan! Tässähän onkin tässä airistolla itse asiassa tässä yhdessä kohtaa on lähes 90 metrin syvänne. Kohta tuli se jyrkkää rinnettä siellä jossain meren pinnalla hämöttää. Ihan älytön pudotus tosta noin. 87,6 siihenkö jäi. Oi, kattokaa tota kuvaa. Minkälainen kanjoni tuolla syvyyksissä on. Tässähän tämmönen oman elämänsä Jacques Cousteau innostui ihan valtavasti suorastaan. Onpa huikea. Sitten lähtee toi toinen puoli tosta lähes pysty suoraan ylös takaisin kohti pintaa. Ai. Matka jatkuu siinä oikealla. Krampinsaari, keulakaineiden välissä Orhisaari. Pikkuhiljaa pois tästä airistolta ja kohti ominaisten aukkoa. On kiva, että näitä viittoja täällä on. Aika matalaa ihan tuosta väylän vieressä. Sitten lähestytään Korppo Verkkania ja mä ajattelin, että mä tuun tähän nyt tankille, vaikkei nyt ihan suurta tarvetta oliskaan, mutta tässä on varmaan mennyt nyt semmonen niin kuin nafti 20 litraa ja sit mulla on tuo varakannu, niin kaadoin siitä tossa lähties nyt sit kuitenkin tonne ajotankkiin suoraan, niin mä ajattelin, että mä täytän sen vielä, niin sit siinä on 20 litran eli noin 1 tunnin ajon reservi sit vielä, niin josko sillä sit pärjättäis tänään. Noniin, sitten on boosteri tankattu ja 1,96 per litra makso 98 täällä Verkkanilla. Ei paha. Jaha, se oli Verkkaan se ja kyllähän siis niin kävi, että kun vene sai ruokansa, Yamaha sai ruokansa, niin meikäläinenkin siis käytti tommoista rauhallista asiakasmäärää hyväksi ja nappasin tommosen pikkusen burgeri siihen sitten ja näin saadaan sopivasti lykättyä sitä, että tarinoihin omia eväisiä käydä kiinni. Että ihan hyvältä maistuu. Vahva suositus sinne, kuka mistäkin tykkää, mutta näin. No joo, matka jatkuu sitten tonne vähän ulommas taas sitten, että etsimään niitä syviä vesiä ja katsotaan sitten mihin päädytään tai palataan siihen ainakin vähän myöhemmin. Niin, kyllä mä tästä ennen tänne reissuun lähtöä niin tietty merikartas vähän yritin etsiä niitä semmosia niinku syviä paikkoja ja no joo, siinä airistolla oli melkein se 90 ja sit semmosia niinku 100 metrin syvänteitä, niin ei niitä ihan hirveästi tässä Saaristomeren niinku alueelta aina olla ja tietysti sit vähän se, että missä se raja vedetään,
mikä on saaristomerta ja mikä sitten taas ei, mutta paljastetaan nyt tästä, että kyllä tonne niinku Tjökkärin vesille nyt on tää matka viemässä tässä näin ja sieltä nyt pitäisi löytyä sitten muutamia yli 100 metrin paikkoja. Siinä olisi siitä Tjökkärin ja Uuttöön välillä on yksi kohta, missä pitäisi olla, mutta sitten myöskin tuolla Tjökkärin eteläpuolella, en tiedä miksiköhän alueeksi se sit lopulta ihan niinku virallisesti lasketaan, että kuuluuko se Saaristomereen vai Ahvenanmereen ehkä ei, kun se on enempikin Ruotsin ja Ahvenanmaan välinen alue. Olisiko se sitten peräti jo Pohjoinen Itämeri? En osaa sanoa kyllä. No, mutta joka tapauksessa mennään etsimään niitä syviä paikkoja. Ai että sentään. Nää on jotenkin mun ihan lempimaisemia täältä tulla tuolta Korppoon noit sisemmiltä väyliltä vähän tähän ulos, missä aukeaa niinku meri sitten vähän isommin. Muistan joskus pienenä poikana meidän isän kanssa, kun ollaan oltu pienellä veneen liikkeellä ja ollaan joskus näitä samoja huudeja tultu noitten saarien suojista vähän ulos ja toki käännytty sitten aika nopeasti sitten tonne suojiin takaisin, niin mikä fiilis siinä oli, kun sä tuut tuolta puuta kasvavien saarten suojasta, niin vaikka tässä kuvassa nyt näkyy tommosen niin kuin kallioluodon tai saaren niin kuin ympäröiviin maisemiin, onhan nyt ihan mieletöntä. Se pieni poika näki sen ison meren vähän niin kuin ekaa kertaa. Se sykäytti ja se sykäyttää edelleen. Matka etenee ja ollaan just tulossa tähän Kihdin reunalle nyt. Tuuli meinaa nyt kokonaan niinku hyytyä. Täällä on tän pienen vireen niinku keskellä ja seassa on ihan niinku tyyniä alueita. Ihan mieletön keli. Okei, lämpötila on varmaan joku plus 15 tai jotain. Merivesi boosterit on luotamen mukaan niin 14,5 suurin piirtein. Ilma ja vesi nyt suurin piirtein menee sit samoissa, mutta ei haittaa, sopivat kamat päällä ja ei oikein sanoja näköjään. On hieno keli. Jälleen kerran, niin täällä on tämmönen ihana maininki. Täällä todella tuntee olevansa kyllä merellä. Ihana. On niin jotenkin upeat tossa oikealla puolella. Ihan avomeri, mitään saaria ei missään näy. Vasemmalla Tjökkärin kalliot tossa noin. Ja sitten tämmönen metrin paininki tässä näin. Helli kulkija. Kyllä täytyy olla todella kiitollinen siitä, kun monen keli tänään nyt sattui tähän hommaan. No heitä niitä nyt kovaa kelillä olisi mitään asiakaan. Aivan
En tiedä. Onko käymään täällä näin, kun keli on hyvä. Semmonen aika iso nöyryys tulee kyllä tuohon mielen päällimmäiseksi. Ruppee ole täälläkin Tjökkarin eteläpuolella, etelä-lounaspuolella kaiku. No niin, en mä tiedä näyttääks tämä boosterin kaiku edes tota vertaa, mutta 122 metriä vilahti siinä. Noniin. En tiedä mitä boosterin kaiku meinaa, mikä siinä mahtaa reitsi olla ja teho, mutta 136 metriä löytyy nytte. Joo. Siinä tosiaan kartassa löytyy tommonen 160 metri syvänne. Saa nähdä mitä boosterin Reimarini tykkää siitä. Se oli varmaan vähän tuohon vasempaan. Nyt pitäisi plotterin mukaan jo lähestyä sitä 160 metrin kohtaa, mutta se voi tietenkin olla joku yksi vaan niin tarkka paikka, ettei me välttämättä sitä saavuteta. Syvenee. Nyt tulee joku jäätävä droppi. Meneekö 150 puukkiin? Liikaa tiukkaa. 150, oi. Vanha Reimarini jauhaa kuitenkin, kyllä se sit vaan näyttää. Karttasovelluksen mukaan taidetaan olla jo itse asiassa yli siitä 160 syvänteestä. Nyt näyttäisi ehkä piirtävän tuota pohjaa jo ylöspäinkin. Joo. 150 metriä, eikö 160 metriä nyt sitten haaveeksi, mutta huhhuh. Sieltä taitaa näkyy uutta majakkaa. Mä vähän pohdin sitä, että olisinko mä ajanut sitä kautta sitten vähän takas tonne sisälle päin, mutta en tiedä. Se tietysti näkyy tässä näin, mutta tässä on kyllä aika törkeä siivu sinne vielä ennen kuin pääsis tonne suojiin sitten. Mä luulen, että mä käännyn ja menen samaa reittiä sitten kuitenkin. En tiedä välittyykö se tästä videolta, mutta täällä on oikeesti semmonen niinku todella upeen ihana maininki. Parhaimmillaan varmaan reilu metriä on niin hienon näköistä. Siis tossa on joku ihan järkkyseinä. Mä syön nyt keksiä tässä samaa, anteeksi vaan. Mut on niinku ihan niinku heittämä tommonen joku 10 metri syvänne. Mikä siinä oli äsken joku 128 ja nyt ollaan taas täällä. Ihan niinku tuossa 150 huitteella.
Jahans. Sitten ollaan tuolta Tjökkarin avomeren puolelta tultu jo tovi sitten pois ja 150 metriä se sitten se kaiku näytti tai semmoinen alue löydettiin, että siinä kartassahan tosiaan oli se 160 metrin syvyysmerkitä myöskin, mutta jotenkin tuli semmoinen olo, että en mä nyt sitten kuitenkaan jää sinne sen enempää pyörimään ja etsimään, että ihan hauska oli tää 150 metriäkin. En oo nyt sitten sen syvempää tästä Saaristomeren alueelta löytänyt. Et toki tuosta Tjökkarista ulos etelään ja sinne Ahvenanmaan suuntaan, eli lounaaseen jonnekin, niin sieltähän sitten alkaa jossain vaiheessa tulla 200 metriä ynnä muuta. Mutta no se on semmoista, se on niinku hauskaa vaan. Niin mutta en tiedä, kirjoittakaa ihmeessä kommentteihin, että kun olette liikuskellut täällä vaikka Saaristomerellä, että löytyykö jostain vielä niinku syvempiä paikkoja. Et se ei silti ole varmaan mitään tee, mutta se on semmoista hauskaa ja kivaa. Sitä voi vähän fiilistellä, että oho, onpas hyvää. Niin, ja semmoinen muuten tuli vielä mieleen tässä näin, kun tuli tutkittu vähän asiaa, että Itämeren syvin kohtahan lienee siitä Ruotsissa Nynäshamnista etelää, siellä alkaa tämmöinen Landsortin syvänne, niin oliko se nyt, jos yritän ulkoa muistaa, niin 457 metriä syvä sitten se syvin kohta, niin sitä ilmeisesti pidetään Itämeren syvimpänä kohtana, kun sitä siitä jossain vaiheessa tuossa lueskeli, niin ehkä sitten mennään etsimään se seuraavaksi. Niin paljon tullut tänään taas kuvattu, että meidän puhelimesta loppuu virta ihan tyystiin, niin otetaan tämmöisen vähän järeämpään varavirtalähteeseen kiinni. Mitäs tää oli, mä muistakaan. 72 000 milliampeerin. Aika jötkäle, aika painava, mutta kyllä se täällä boosteriolosuhteessa toimii erittäin hyvin. Et ehkä jonnekin mettäretkellä niin en välttämättä ottaisi painaa aika paljon, mutta ei muuta kuin latauksia vain. Meren tutkiminen jatkuu. Kaiku näyttää, että 2-3 metriä olisi syvää ja näin kirkas vesi täällä. Oi, mitäs jännittävää siellä näkyy. Pohjaa siellä näkyy. 3,6 metriä on tuo Yamahan vieressä vettä, tossa taitaa olla vähän vähemmän. Kyllä on hienoa tämmönen meren tutkiminen. Kyllä te tiedätte. Niin, ja jos ihmettelette, että missä mä olin äsken boosterin kanssa vähän niinku rantautuneena, niin se on semmonen yhden tutun porukan tämmönen tukikohta paikka ja saan siellä sitten käydä piipahtamassa aina toisinaan, niin semmonen oli kyseessä. Mut nyt tosiaan matka jatkuu taas. Tullaan tähän Kihdille ja siellä näkyy Viking Grace ja taas tämä yhteysalus Vikkien tulee tossa vastaan ja Finnlines taisi mennä juuri, että kyllä täällä tapahtuu täällä merellä. Tässä kun nyt ajelee, niin tulee kaikennäköistä mieleen niin tästä meren tutkimisesta ja muusta. Niin ei sit ole paljon hauskempaa kesätekemistä, kun ollaan vaikka soutuveneellä lähtee jotakin lähiluotoja tai kiviä ja karikkoja kiertelemään. Sitä on kyllä aina tykätty tehdä. Sekä itse pienenä että vähän vanhempanakin ja sitten vielä asiat tulee aalto, niin omien lasten kanssa tietysti myöskin. Ihan valtavan hauskaa, se on jotenkin niin jännittävää, kun se pohja tulee vastaan, sieltä sä näet sen sieltä, pikkuhiljaa syvyyksistä alkaa näkyä jotain ja se on ihan oma tunnelma. Tähän meren tutkimiseen liittyen vielä, niin paina ihmeessä peukaloa tai jotain muuta kommentoi sinne, jos oot kattonut Jacques Cousteau'n Merten salaisuudet -ohjelmasarja, kun joskus tuli telkkarit. Itse on varmaan sitä joskus kasarilla katsonut. Vanha tutkimuslaiva Calypso ja sitten hänellä oli se joku tuulilaiva Alkyone tai mikä se nimi nyt mahtoi olla, en muista. Ai että, kyllä ne on niinku mahtavia sarjoja ollut. Ei oo toista samanlaista.
Siellä menee Viking Grace. Aissitietojen mukaan 20,4 solmu on hänellä vauhti. On se aika vauhti tommosella Ruotsilaivalla jotenkin. Kun miettii, että itse ajaa nyt boosterika 25 solmua tällä hetkellä, niin ei se ole kuin 5 solmua vähemmän ja kannattais kyllä nyt siinä on koko ajan jonkin verran enemmän. Hehe. Sitten alkaa kihtikin jo jäädä taakse ja tuossa suoraan edessä nyt näkyy Gyltön linnake. Rumar Strand sitten seuraavaksi. Yksi purjevene ja ei taida oikeastaan olla yhtään moottorivenettä, tai on tossa, mutta onkohan noin nyt enemmänkin tommosia vakipaikkalaisia sitten. Semmonen töyssy siellä oli pinnalla. On sitä aika mukava seurata tota. Kaikulla tämmöinkin näyttää aina välillä. Tälleen kun hissunkin suojelemissa. Ja se näyttääkin oikeesti jotain. Jaha, sitten on vene otettu viimeisen kerran liuusta alas tämän reissun aika ja kello alkaa olla 8 illalla, ilta-aurinko sieltä mukavasti lämmittää, kesäinen meininki ja tunnelma. Mä lähdin joskus 11, eli 9 tuntia tästä on suurin piirtein mennyt ja 100 Meripeninkulman rajapyykki meni tossa jo joku aika sitten yli ja en ole nyt kattonut vielä, että mitä se mahtaa olla, mutta varmaan joku 120-130 Meripeninkulma on nyt sitten ajettu. Keli oli loistava ja 150 metrin syvänne tuli myöskin löydettyä, että sehän oli ihan hauskaa. Näin on käyty vähän tämmösiä niin kuin poikamaisia fiiliksiä tuolla merellä hakemassa ja mun mielestä se on erittäinkin paljon sallittua, että nautitaan täällä näin kukin omalla tavallaan ja seikkaillaan ja tutkitaan merta ja niin päin pois. Hei! Kiitos, että kattelit videon ja kommentoi itse vähän tonne sun omia meren tutkimusseikkailuja ja tämmösiä näin, niin niitä on ihan kiva lueskella. Mut joo, kiitos tosi paljon taas jälleen kerran ja palataan taas.